yeah. You wanna know? Act just like you know. Whoa, you just ought to know. Yeah. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Keravan urheilugaaliin. Just pick up your shoes and go to the hottest place you know. Oh, when you can free your mind and have a good time. Hyvä juhlaväki. Ihan mahtavaa olla täällä taas. Koulu on kauniina ja niin myös te. Tänään juhlitaan Keravan urheilugaalaa. Liikunnan ja urheilun harrastajia, ammattilaisia ja kannattajia. Tervetuloa. On aika pysähtyä juhlimaan kuluneen vuoden menestystä ja liikunnan sekä urheilun vuoksi tehtyä työtä. Vapaa-aikalautakunnan puheenjohtajana minulla on kunnia kiittää panoksestanne keravalaisen liikunnan ja urheilun saralla. Kiitos kuuluu kaikille teille. Urheilijat, valmentajat, seura-aktiivit, urheilijoiden ja liikkujien kotiväki ja liikunnan ammattilaiset. Niin kuin kaiken vapaaehtoisesti tehtävän työn, niin seuratoiminnankin merkitys kasvaa varsinkin silloin, kun talous on tiukka. Tulevaisuudessa kolmannen sektorin rooli kasvaa entisestään ja kaupungin tehtävä muuttuu yhä enemmän toiminnan puitteet mahdollistaviksi. Mutta nyt on aika juhlia. Unohtaa kiireet ja nauttia. Kiitos juhlajärjestelystä liikuntapalveluille ja liikuntalautakunnalle. Nostetaan malja. Juhlallista iltaa, hyvää joulun aikaa ja todella sporttista tulevaa vuotta. Kippis. Seuraavaksi meillä on vuorossa kaupungin tervehdys ja sen tulee meille tuomaan kaupunginhallituksen jäsen Esa Savenius. Arvoisa juhlaväki, hyvät ystävät. Olen aika pitkään seurannut tätä keravalaista liikuntatoimintaa ja ollut siinä mukana. Ja siksi on äärimmäisen hienoa päästä puhumaan juuri teille, hyvä liikuntaväki. Olin kuitenkin pitkään kantanut huolta nykynuorten kunnosta. Painotan opiskelijoille aina sitä, että kenenkään ei tarvitse olla huippu-urheilija, mutta jokaisen pitää liikkua riittävästi hyvinvoinninsa eteen. Tutkimukset kuitenkin osoittaa, että vain kolmannes 16-18-vuotiaista liikkuu riittävästi terveellisen kannalta. Tämä näkyy nuorten jakautumisena hyväkuntoisiin ja huonokuntoisiin. Polarisoituminen näkyy hyvin kestävyyskuntoa mittavassa Cooperin testissä, jossa ryhmän opiskelijoista parhaimmat juoksee yli 3000 metriä ja osa ei jaksa edes juosta yhtä ratakierrosta. Löysin vuoden 1996 lukion toisen vuoden opiskelijoiden Cooperin tuloksia. Vertasin niitä tämän syksyn lukion toisen vuoden opiskelijoiden tuloksiin. 20 vuotta sitten keskiarvo oli noin 2700 metriä, eikä yhtään alle 2000 metrin juoksijaa.
Tänä syksynä keskiarvo oli 2400 metriä ja useita alle 2000 metrin suorittajia. Samansuuntaisia tuloksia on nähtävissä myös lihaskuntotesteissä. Terveysliikunnan näkökulmasta nuoria tulisi kannustaa aktiiviseen elämään, jossa arkiliikuntaa pitäisi lisätä pieninä palasina sinne päivän arkeen ja istumista vähentää. Meidän aikuisten ehkä pitäisi tässä näyttää esimerkkiä hyödyntämällä esimerkiksi työmatkaliikuntaa. Saatamme ajatella auttavamme lasta kuljettamalla tätä esimerkiksi autolla kouluun. Eikö Keravan kokoisessa kaupungissa sinne pitäisi päästä ihan omin voimin? Tulevaisuudessa Keravan on rakentava entistä enemmän sellaista liikuntaympäristöä, joka palvelee lapsia ja nuoria ja heidän omaehtoista liikkumista. Keravan lukiossa aloitettiin tänä syksynä uudenlainen urheiluvalmennus yhteistyössä Keudan ammattioppilaitoksen kanssa. Se toimii monipuolisuutta tukevana yleisvalmennuksena. Toiminnan tavoitteena on fyysisen suorituskyvyn osa-alueiden kehittäminen, eli kestävyyden, voiman ja nopeuden. Harjoituksissa painotetaan kehonhallintaa sekä liikkeiden hallintaa ja sen kautta ehkäistä rasitusvammoja. Voisiko lasten ja nuorten liikuntaa edistää vielä paremmalla koulujen ja urheiluseurojen yhteistyöllä? Koululiikunnassa pääpaino on liikuntaan kasvattamisella, jossa tulokset näkyvät ehkä vuosien päästä hyvinvoivana liikkuvana aikuisena. Olisi hyvä, jos myös urheiluseurassa pyrittäisiin ottamaan huomioon pitkäjänteinen kasvu ja kehitys, eikä vain tavoiteltaisi huomisen pelin voittoa. Näin seuroissa varmaan tehdäänkin. Ei pidä hakea tuloksia liian aikaisin, vaan tukea lapsen ja nuoren kasvua. Vahvistetaan yhteisöllisyyttä ja pidetään toiminta mielekkäänä, jotta nuorella jokainen päivä olisi hyvä päivä. Sen kautta syntyy liikkuvia kansalaisia kuin urheilijoitakin ja mahdollisesti myös huippu-urheilijoita. Lapset ja nuoret kestävät paljon harjoittelua, jos se vain on oikeanlaista. Arvoisa liikuntaväki, kaupungin ja omasta puolestani haluan kiittää teitä ja toivottaa teille oikein hyvää iltaa. Keravan luistinseuraa edustava Linnea Seeder on nuorten maajoukkueen edustaja ja voittanut kultaa SM-noviisien valintakilpailuissa. Saara Hakanen Keski-Uudenmaan yleisurheilusta on voittanut useita Suomen mestaruuksia nuorten SM-kisoissa. Hänellä on maaotteluedustuksia ja hän on muun muassa edustanut Suomea Euroopan nuorten olympiapäivillä. Arvikkari Iida Happo on saavuttanut useita SM-mitalleja Siiat-joukkueen jäsenenä. Lisäksi heillä joukkueena on EM-kisaedustus sekä nuorten kansainvälisiä kilpailuja. Keski-Uudenmaan yleisurheilun Niia Immonen on ollut nuorten SM-kisoissa Moukarissa 8. sijalla ja saanut paikan Kalevan kisoista. Judoka Noora Jokinen on Suomen mestari alle 18-vuotiaiden sarjassa, SM-hopeaa alle 21-vuotiaiden sarjassa, Euroopan kupissa otteluvoittoja, Baltiksi Joukkinissa ensimmäinen sija, lisäksi maajoukkueen edustus ja edustuspaikka EM-kisoissa. Jenni Kukkonen Keravan uimareista
oli 8. sijalla 400 metrin sekauinnissa nuorten SM-kisoissa. Vapaa-uinnissa 1500 metrillä 6. sijalla ja hänellä on Grand Prix kansallisen arvokilpailusarjan aikuisten 1500 metrin vapaa-uinnista 4. sija. Yleisurheilija Kerttu Latvala on kerännyt Suomen mestaruuksia sekä muita SM-mitaleja nuorten SM-kisoissa. Iina-Kaisa Mäkelällä Keski-Uudenmaan yleisurheilusta on useita SM-mitalleja nuorten kisoista eri lajeista. Evelina Määttänen on edustanut Suomea maaottelutasolla, kaapinut Ruotsi-ottelua pisteitä sinivalkoisen laariin ja lisäksi voittanut useita SM-mitalleita 22-vuotiaiden naisten sarjassa sekä useita hyviä sijoituksia Kalevan kisoissa. Jaakko Määttäsellä Keski-Uudenmaan yleisurheilusta on nuorten SM-hopeaa, pronssia sekä viestistä SM-pronssia. Nelly Roukala on menestynyt nuorten SM-kisoissa kolmiloikkaajana. Max Sairanen Ahjo Training Centerin vapaa-ottelusta voitti Finnish Openissa 2014 junioreiden sarjan. Hänellä on useita kansallisia kisoja, mitalleja, kansallisista kisoista useita mitalleja lukkopainissa ja vapaa-ottelussa. Turo Sipilä on voittanut SM-mitalleja hiihdossa. Lisäksi hänet on valittu nuorten maajoukkueen ryhmään ja 18-vuotiaiden maajoukkueen edustus. Hän on myös osallistunut nuorten Euroopan olympiafestivaaleille Suomen edustajana. Eepi Tuonen Keravan kori 8-10. Hänellä on maajoukkueen edustus alle 15-vuotiaiden maajoukkueessa ja hän pelaa tällä hetkellä C-poikien SM-sarjaa. Vikeltäjä Heta Vihro on hänellä on PM- sekä MM-edustuspaikat, lisäksi junioreiden SM-kultaa, ja hän on vikellysrankingin sijalla 1. Ja Vertti Viitala Keski-Uudenmaan yleisurheilusta on nuorten SM-kisoissa ollut 110 metrin aidoissa 4. sijalla sekä Halli SM-kisojen 60 metrin aidoissa 1. sijalla. Aplodit vielä meidän kaikille nuorille. Kiitoksia, nuoret. Tarja Hammerberg Keravan naisvoimistelijoista on toiminut seuran puheenjohtajana vuosina 2010-2014 ja nykyään varapuheenjohtajana. Hän on aktiivinen vapaaehtoinen, mistä osoituksena muun muassa osallistuminen World Gymnastradan viime kesänä niin yhtenä vastuuvapaaehtoisena. Ja Tarja on myös liikuntaseuran neuvottelukunnan nykyinen puheenjohtaja. Paula Hantula on toiminut aikuisten liikunnanohjaajana vuodesta 2005. On kouluttautunut monipuolisesti ja pitänyt huolen, että osaaminen on ajantasaista. Hän on myös aktiivinen seuratoimija ja ollut mukana seuran hallituksessa aikuisten liikunnan vastaavana. Lisäksi hän osallistui kesän Gymnastradan kouluvalvojana sekä Senaatintorin toisena lavavastaavana. Timo Hinström, Keravan kori 8-10, on ollut seurassa mukana vuodesta 2007 alkaen muun muassa joukkueenjohtajana, rahastonhoitajana, johtokunnan jäsenenä sekä toiminnan tarkastajana. Lisäksi Timo toimii erotuomarina ja koordinoi vuosittain järjestettävän Sherwoodin iloisen mikroturnauksen. Kirsi Ikonen Ranne, Keravan urheilijat. Hän on ollut seuran jäsen yli 15 vuotta, ollut aiemmin aktiivinen toimija yleisurheilujaostossa. Vuodesta 2004 lähtien kuulunut sirkusmarkkinoiden järjestelyiden pieneen ydinryhmään, ja hänen vastuualueenaan on ollut tapahtuman ohjelma ja kehittäminen. Hänen ansiostaan tapahtumasta on kehittynyt nimensä veroinen sirkusmarkkinan tapahtuma. Riina Meriläinen Sandokai-taidosta on aloittanut taidon harrastamisen vuonna 2003 ja hän on ollut mukana Sandokain hallituksessa vuodesta 2009 alkaen. Hän on toiminut siitä lähtien muun muassa seuran juniorivastaavana. Hän on toiminut myös Suomen Taidoliiton nuorisovaliokunnassa vuodesta 2010 alkaen ja 2011 lähtien puheenjohtajana. Pauliina Mertanen, Keravan naisvoimistelijat. Hän on toiminut Kilpa Aerobikin valmennustiimissä vastuu- ja apuvalmentajana vuodesta 2006. Hän on valmentanut sekä yksilöitä että joukkueita. Vuosien varrella valmennettavat ovat saavuttaneet useita kansallisia mestaruuksia.
on ollut aktiivinen lasten ja aikuisten harrasteryhmien ohjaajana sekä lisäksi hän on osallistunut Keravan kaupungin Liikkuva koulu-hankkeeseen. Anna Mäkinen Keravan kori 80 on pelannut koripalloa 14-vuotiaasta alkaen. Hänet valittiin muun muassa vuonna 2007 vuoden tyttöpelaajaksi. Tällä hetkellä Anna pelaa naisten kakkosdivarissa. Anna on toiminut myös valmentajana vuodesta 2007 alkaen. Hän toimii myös tuomarina ja seuran johtokunnassa. Sampo Mälki ja voimaluseura Bodanos. Harrastaa judoa, kilpailee aktiivisesti. Saavutukset Suomen mestaruus kilpailussa 2015, 7. sija M+100-sarjassa. 2014 pronssia Nordic Judo ja Swedish Judo Openissa. Toiminut useamman vuoden henkilökohtaisena valmentajalle usealle alle 18-vuotiaalle judokalle. Näistä judokoista useita on valittu ensimmäisen toiseen maajoukkueeseen ja he ovat saavuttaneet SM- ja PM-mitaleita. Jukka Salonen Keravan urheilijoista on seura-aktiivi, joka on ollut mukana sirkusmarkkinoiden kehittämisessä ja järjestelyissä. Ja myös hän on kuulunut sirkusmarkkinoiden pieneen ydinryhmään vuodesta 2004 alkaen. Jukka antoi myös arvokkaan panoksen Valio-Jukolan sekä Keinukalliossa pidettyjen SM-hiihtojen kilpakeskusten suunnitteluun sekä asemapiirrosten laatimiseen. Raikuvat aplodit pronssisten asemärkkiä saa. Kiia Hurri, Keravan naisvoimistelija. Toimii seurassa päätoimisena valmentajana, kilpa-aerobikin valmentajana vuodesta 2005. Maajoukkuetason urheilijoita hän on valmentanut vuodesta 2012. Valmennettavat ovat saavuttaneet SM-hopeaa 2013-2015 sekä SM-kultaa 2014. On toiminut seuran hallituksessa vuodesta 2011. Hänen ansiostaan seura sai järjestettäväkseen kilpa-aerobikin CAP-kisan 2014. Johanna Väliaho, Keravan naisvoimistelijat, on toiminut valmentajana vuodesta 2004 ja 2012 alkaen palkattuna päätoimisena. On toiminut valmentajatiimin vetäjänä, suunnitellut valmennuksia ja jakanut salivuoroja joukkueiden kesken. On valmentanut joukkueensa valtakunnallisissa mestaruuskisoissa hopealle. Lisäksi hän on valmentanut useita joukkueita myös kultasijoituksille. Ja on toiminut myös valmentajana kilpa-aerobikissa vuosina 2007-2013. Raikuvat aplodit hopeametallista. Jukka Nissinen, Keravan kori 80, on erittäin monipuolinen liikunnan harrastaja. Hän on toiminut seuran johtokunnassa useita vuosia. Hän on vastannut seuran graafisesta ulkoasusta, logosta, turnauksien ulkoasuista sekä seuran julkaisuista 10 vuoden ajan. Hän on ollut myös Podonoksen johtokunnassa ja järjestänyt seurassa voimailutoiminta- ja kuntoilukursseja. Lisäksi hän on toiminut Korisliigan valmentajana ja myös jokalla itsellään on useita palkintoja palkintokaapissa alueen 2-3-divisioonista sekä useista turnauksista. Walter Virtanen, Keravan luistin seura. Walterilla on lukuisia maajoukkue, EM- ja MM-kilpailuedustuksia ja lisäksi SM-kultamitallit vuosilta 2013 ja 2015. Ja aplodit kultamitallisteille. Markku Liimatainen, Bodonos ry:n pitkäaikainen puheenjohtaja ja monikymmenvuotinen seuratyön vapaaehtoistoimija. Keravan pallo 75 on järjestänyt Keravalla jalkapallotoimintaa jo 40 vuoden ajan ja kunniakirjan vastaanottaa seuran puheenjohtaja Jyri-Petteri Aro. Sherwood Playboys, harrastejääkiekko toimintaa Keravalla 20 vuoden ajan. Puheenjohtaja Pasi Karhapää pokkaa kunniakirjan. Shakers Ringette on valittu vuoden Ringette-seuraksi 2015 ja kunniakirjan hakee puheenjohtaja Janne Kallio. Keravan kori 80. Koripallotoimintaa Keravalla 35 vuotta. Jopa minä olen tämän kyseisen seuran tuotos, joten tästä voi päätellä, miten menee. Puheenjohtajana Annina Vallenius.
Raittius- ja urheiluseura Jyrä ry on alkujaan Keravan yhteiskoulun urheiluseura 1970-luvulta. Nykyisin koripallon veteraaniharraste toimintaa ja kunniakirja vastaanottaa Jukka Nissinen. Tähän korjataan, että kyllä se Jyrä-nimi on jo sieltä 1900-luvun alusta asti, ja me saimme sitten luvan käyttää tätä Jyrä-nimeä, niin Matti Keisalon liikkuvuudelta aikana. Näin korjataan historiaa. Ja Kalle Kettukangas, KIT:n pitkäaikainen valmennuspäällikkö, jääkiekon ehdoton monitoimimies, vapaaehtoistyöntekijä. Ja aplodit. Ja Jukka toimi ansiokkaasti tänä vuonna innostajana ja henkiin herättäjänä Keravan puulaakkiturnaukselle kesällä 2015. Anteeksi, futispuulaaki. Aplodit. Keravan tanssiopisto on tarjonnut jo 36 vuoden ajan oman paikkakuntansa lapsille, nuorille ja aikuisille mahdollisuuden sekä harrastaa omaksi ilokseen että opiskella tavoitteellisesti tanssin eri lajeja. Näin, hyvää iltaa minunkin puolestani. Keski-Uusimaan, ehkä se on tämmöinen kannustustipendi jollekin keravalaiselle nuorelle, lupaavalle urheilijalle. Ja tänä vuonna se menee Saara Hakaselle. Liikuntapalvelun kultaisen mitalin saanut Walter Virtanen pitää mitallistin puheenvuoron. No, ensinnäkin kiitos tästä mielettömästä huomionosoituksesta, ja mä en tiedä, olisiko mitään parempaa ajankohtaa henkilökohtaisesti saada tämmöistä tunnustusta kuin, että tänään on ollut lääketieteen opintojen viimeinen tentti ja nyt on niin opinnot toivottavasti kasassa. Ja tässä on aika hieno fiilis kaikin puolin tänään illalla. Että, varmaan päällimmäisenä, mikä itse, tässä on kuitenkin monta vuotta tullut huippu-urheilua tehty ja teen edelleenkin, niin semmoinen oma halu, päämäärätietoisuus ja motivaatio on päällimmäisenä, mikä vie aika pitkälle siinä. Ja on ollut aikaisemmin puhunut joskus urheilumisen ilosta, että se vie pitkälle. Se kyllä pitää paikkaansa, että sitä ei kannata missään vaiheessa siinä treenaamisessa unohtaa. Että, ja myös ihan normaalissa liikunnassa. Ja myös lääkärin näkökulmasta, että jos se liikunta on mielekästä ja siitä tulee itselle hyvä fiilis, niin luultavasti se laji ja se tekeminen on silloin järkevää. Eli se on aika oleellinen osa sitä asiaa. Ja toinen juttu näille nuorille, että se voi olla välillä tuntuu, että joutuu jostain luopuun, kun lähtee treenaamaan ja on kisamatkoilla tai on paljon poissa, että ei näe kavereita. Ja näin, mutta toisaalta urheilun kautta voi saada niin paljon, että sitä ei pysty sitten mitata oikein millään muulla tavalla. Se on elämään valintojen maailma ja itse olen ainakin tyytyväinen, mitä olen tehnyt, että pitäkää se mielessä. Kiitos. Aurean lisäksi tämän tapahtuman järjestelyissä on mukana myös liikuntapalvelut sekä liikuntaseurojen neuvottelukunta. Eli toivotetaan lavalle Sepa.